Welcome to Finnish Army. This is accurate description of Finnish conscript service. The game is Finnish Army Simulator, but the only thing here is to know that Finland doesn't actually have an army. See, Finland has defense forces, because army implies that we attack. But we can't attack because we are oppressed by our eastern neighbors, Russia. If we would imply that we have an army, for example, after joining NATO, we would be in big... Herrakers! Ai, hitto, sorry. Se oli tosi kovalla. I'm going to get one KPL of Finnish beer. Be right back. Also, I will probably make some coffee, because this is gonna be very exhausting. This is actually own made beer. We made it while the skappari wasn't looking in our tent, when we had ampumaleiri. We had so-called poika pihisemässä. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? No minkä takia mä en pääse tänne inttiin, ha? No ja kaikki muutkin pääsi! Palveluksen astumismääräys. Ei no muutkaan joutunut näyttää! Tässä on sulla! Miks toi on joku T34? Miks on joku AIin piirtämiin? Kekkuli, vekkuli. Arvon aloittajat, saapumiserää 2/11. Ei kotiudu koskaan. Mikä mun nimi on? Kuka mä olen? Auttakaa! Kuka mä oon? Missä mä oon? Rekryt nönnö. En mä kuulu mihinkään! Pääseks mä Jokiniemen kanssa samaan? Mä oon 4. platuuna. Onks mä neljäs jääkärikomppania? Ah, mihin mennään? Go outside barracks. Satanan korhonen vetää täällä ekana ihan kullihuurus. Vittu mä jää vittu autoa. Oi jumalauta, että on Toyotas kovat jarrut. Iluksi pysähty kuin seinää. Perä jää. Perä ei jää! Herra Alikersantti on vissiin tykännyt syödä aika paljon munkkia, kun meikäläinenkin sai kiinni. Meikäläisen lempparipaikka tämä tässä nää liikuntakeskus. Nyt et kyllä usko itsekään, herra Alikersantti. Punttia niin paljon, että napa ruskaa. Herra Alikersantti, alokas nönnönnö. Kaikella kunnioituksella te näytätte siltä, että ette ole punttia nähnytkään. Ne kuulu sulle. Mitä vittu tässä tapat? Alokas nönnönnö ja kumppanit hakevat sisältä seuraavaksi kaikki palvelukseen tarvittavat varusteet. Pakki. Maastotakki M05, maastohousu TM05, taistelulapio, kenttäpullo, baretti, varsikengät, sadetakki, sadehousut, kumisa, sorsa, släpärit. Hei wow! Näytti helpolta toi kassin kanta sulla. Okei. Okay. Siis oikeesti. Onks sunkin pakko olla tollanen? Never mind. Okei. Okay. Ai vittu, jätkä pääs puhuttu kuuman kissan kanssa. Mitä se susta oikein haluu? Mist vetoat meitsi duunaa tota salee, kun ollaan vielä alo? Koska maata ei voi puolustaa ilman kunnollisia varusteita, ja kun kerta isänmaa on sponsoroinut teille säkillisen priimakuntoisia vermeitä, on niistä pidettävä myös hyvin huolta, että teidän pitää järjestää tavarat yleisen palveluohjesäännön mukaisesti omaan kaappiin. Aikaa 3 minuuttia! Seko? Mikä vitun pieru? Vetämällä tavarat oikeille paikoilleen. Miten? Hei, mä en tiedä kuka vitun spedetän on suunnitellut, mutta noin hyppypotku naamaan ois kova. Mitä vittua mun edes tarkoitus? Tupa 3! Aloitetaan varusteiden tarkastus! Eikö tavarat ole vielä päätyneet kaappiin asti? Tupa 3! Te ootte pettäneet mun odotukset! Rallikersantti, alkaisin ennen, ei kai punkka räjähdä! Aikaa 2 minuuttia! Herra Alikersantti, jos sä nyt tuut sieltä, mä tiedän... Mitäs täällä nyt? Alle minuutti mennyt! Herra Alikersantti, alokas ritokar, ei hyvältä näytä. Tarvitsemme lisää aikaa. Herra Alikersantti, alokas nönnönnö! Teidän kykynne laskea 2 minuuttia on aivan saatanan huono. Terveisin, Megalation. Mitäs se Alikersantti Kailas täällä oikein uhkailee? Kai Alikersantti Kailas tiedostaa, ettei kaikkea voi tietää heti kättelyssä. Älkää te pojat Kailaksesta välittäkö. Kannisto ja minä pidetään teistä huolta. Näihin resursseihin ja valmiusta se on nähden varsin hyvä suoritus. Vai mitä Joo. Punkat kuitenkin ovat melkoisen sekaisin, joten eiköhän pistetä pojat ne vielä kuntoon ennen... Mä en ymmärrä tätä mekaniikkaa tässä kyllä yhtään. Pyörittele. Herra oli! Herra kokeilas. Meikäläinen. Aa, hetkinen, onko se... Eiku mitä? Ei vittu, ei tässä ole mitään järkeä. Herra kokeilas. Alokas nönnönnö. Vedän ulos ikkunasta sen.
Hyvä suoritus, ei korjattavaa. Nyt voittekin käydä viemässä vauhtisäkin takaisin varusvarastolle ja sen jälkeen onkin päivällisen aika. Mene varusvaraston sisäänkäynnillä. Sama polku. Mitä vittua? En mä tiedä missä se on. Tuolla? Miten mä kuulen ne pierut tänne asti? Otan kaappi piti saada kuntoon 3 + 2 + 1 minuutissa. Varustesäkin palauttamisen aikaa vitun 3 tuntia 15 minuuttia. Kiitos herra kokelas. Mitä vittua se tekee? Siirtymiseen aikaa 15 minuuttia. Varustus. Marsti varustus. On väärä. Hei, hei, mitä? Varsikengät? Miksi näillä on lenkkarit? Hei, se sano marssivarustus. Varsikengät! Vittu sä nönnönö, oot kyllä yks naru. Missä sun lihakset on? Sun mutsis perseessä. Mitä se sul kuuluu? Sulla on pienet hartiat, vitu iso pää. Joo, kullin pää. Sekin on sun mutsissas. Molemmat samaan aikaan. Jos teillä on siis on näillä näillä on kaikki lenkkarit jalas. Minuutti! Jepöttä! Ei jumalauta! Mitä? Marssivarustukseen kuuluu maastopuku, nahkavyö, lippalakki, lenkkikengät. Ei. Marssivarustukseen kuuluu varsikengät, lippalakki, maastopuku, palvelus. Lippalakki. Mä sitä nyt sisällä laita päähän? Jumalauta! Minuutilla jäpitetään! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Mut ei noilla kenelläkään muullakaan ole. Hei! Ei tässä ole mitään järkeä. Minkä takia mun täytyy laittaa lätsäpäähän, kenelläkään muullakaan ei oo? On kiva olla heitin mies, taistelukenttien viikaten mies. Jätkät, täällä, täällä syödään. Ruokailu on suoritus, niin kuin on paneminenkin. Missä täällä on vessa? Meikä. Kun mä pääsen irti tästä päivästä. Öitä. Kampiassa herätys! Ovet auki! Ovet auki! Valot päälle! Vittu sä oot joku Michelin vahanuke. Aamutoimet. Aamutoimiin 2 minuuttia. Släbärit, shortsit, pyyhe, hammasharja. Ruokailuun siirtymiseen aikaa 5 minuuttia. Varustus! Varsti varustus! Oi pirha. Eihän tässä ehdi mitään tehdä, kun jo seuraava ohje tulee. Tyyppi katteli, kun mä käyn kusella paskalla. Tervetuloa armeijaan. Viesti, pioneeri, PST. Emme me niillä mitään tee. YKK, KRH. Riveting gameplay. Siirtymiseen aikaa 15 minuuttia. Varustus. Oppitunti varustus. Kenttäpullo, muistiinpanovälineet. Herra Aligers, en omista. Herra Aligers, kelvaako sysäri ja luha? Minuutti. Ai. No mulla ei oo muistiinpanovälineet ja joku lähti johonkin. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Mene Moukun toimistoon. Miltä palveluksen aloittaminen tuntuu? Asiat vähän bugaa ja tää käyttöliittymä on aivan ribulia, herra yliluutnantti. Mukava kuulla, että nykynuorisolla on vielä jonkinlaista kunnioitusta. Mistä mä päin olet kotoisin, Alokas? Herra yliluutnantti, Alokas nönnö. Tää helvettiä se teille kuuluu. Onko se Alokas tissi vai persen miehiä? Persen, herra yliluutnantti. Ollaan sitten eri leireissä. Ruokailuun siirtymiseen! Varustus! Marsti varustus! Minkä takia noilla on noin? Siis kun nyt niillä on ne maiharit kumminkin jalassa! Stranden! Ja se sanoo marssivar... En mä... Siis kun mä en tajuu tätä peliä. Mä alasti. Mikä vitu dabin sä äijä heitti näyttäks? Joo! Dab! Dab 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 dab! No niin! Alkaahan olla aika toistuva lause. No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Maito ja kerma! Kohta lentää vaseen! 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 Tää kokemus tässä pelissä on ollut kyllä sellaista audiovisuaalista ribulia, että voi herran piaksut. Ollaan kiinni, viikon loppu! Otan nyt rauhassa, päivä numero 2 vit. Mä haluan tietää, kenen mielestä oli silleen, kuka kattoi itsevaltiaita, oli silleen, mä teen tosta pelimoottoria peliin. Minun aikanani ei pikkuasioista valitettu.
Jos oli oikea käsi poikki, sitten kaikki asiat hoidettiin vasemmalla kädellä. Missä se baretin tunki? Mitä se sun taskussa vielä tekee? Alokas te! Baretti! Kaappiin! Pura! Alokas te! Kullia! Ime! Tietääkö mitä? Mikä paska? Mä vaan haluan näyttää kaikille autenttisen mukeen kokemuksen. No nyt mä vaan merkkaan reviiriin. Minuutti! Onneksi Alik... Jumalauta! Anteeksi herra Alikärsitti, minulla oli hirveä shaibalaneren hätä tuossa noin, piti käydä vähän vessassa 5 kertaa. Tää lepoasento on kyllä maailman kringein ikinä. Toi tollanen ballerina ottaa lepiasento. Tällä kertaa harjoittelemme yksinkertaisia käännöksiä ja marssimisen perusteita. Herra yliluutnantti! Alokas nönnönnö! En vittu kuule sua tänne taakse! Neljäs joukkue, asento! Sento! Poo! Neljäs joukkue! Poo! Mä en ymmärrä minkä takia se ei siitä vedä vitsiä. Tässä kaikki muukin niin saatana meemukasta, niin miten sulle ei oo sellas luutnantti, joka huuttaa SENTO! Poo! Nyt kun osaatte kääntyä, pääsette harjoittelemaan tahdissa marssimista. Harjoittelemaan tahdissa marssimista. Marssimaan tahdissa! Osastuu! Hyvä! Kaikilla on vasen jalka edellä. Anteeks? Mitä vittu äsken tapahtui? Siis ne ei oo tahdissa, se on se ongelma tässä. Ne menee epätasa siinä aikoina. Kattokaa, mun hahmokin on ihan vittu ulkona. Ja se ei ois asennossa! Ei jumalauta, mikä töhö! Tiedän, että tässä tuli nyt yhdessä päivässä paljon asioita. Mihin toi puhuu? Miltä sulkeisjärjestysharjoitukset ovat tuntuneet? Mistä kuulostaa? Mistä kuulostaa sieltä Pasilan ääni näyttelijä, että sä häiritsee mua ihan saatanasti? Alikersantti Pöysti! Alokas suhakka! Teillä taitaa olla melkoinen tiedonjano. Teillä on aikamoinen tiedonjano! Ei ole, herra Alikersantti. Minulla on kyrvenjano. Jumalauta, suhakka! Varusteenne menevät varmasti käytön aikana likaisiksi. Joten on hyvä pitää huolta siitä, että teillä on aina puhtaat alkkarit ja sukat päällä. Ja jarrujäljet housuissa eivät ole kovin hygieenisiä. Mä kävin kesken meidän aukkimarssikilpailun sipalla, ilman mitään mihinkä pyyhkiä. Aattelin vaan jakaa. Varusteet voi käydä vaihtamassa varusvarastolla korkeintaan viikon välein. Selittäkää naiselle. Pylly oli kakkainen. Tää on ihan epärealistista, me ollaan oltu yhdelläkään oppitunnilla vielä. Oh my god. Mihin jäbä lähtemässä? Mm. Meillä oli yksi sellainen alokas P-kaudella, kun pisti tälle. No mihin se äijä nyt hävisi? Niin kuin Strandeeni äsken, se pisti koko taistelupaikkausvarustuksen kesken yötä päälle. Ja sit se tetsas edestakaisin tuota tupaa. Tää on semmonen legendaarinen jätkä, kun sheivas omat kulmakarvansakin. Sit se selosti sitä, miten joo, mä pääsin spolliaukkiin ja sitä kautta spollirukkiin. Ja mikä siitä tuli? Tullaan määrin. Sit se sanoi, no ei se haittaa, mä menen Amerikkaan ja mä menen Navy Sealseihin. Voi vittu, Strandeen, sä muistutat mua ja Halikaa siitä, paitsi että se ei ollut vitun näkymätön. Hmm. Mitä asiaa? Hei, mitä? Kaikki ihan normaalia, mitä sä teet. Miten sulla saa olla tommonen pukinparta täällä? Tää on kyllä most inaccurate. Iltavahvuus laskentaa siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Iltavahvuus. T-paita, maastohousut, sukat, sandaalit. Sounds about right. Suoritetaan iltavahvuus laskentaa. Luettelen nyt jokaisen nimen. Kun kuulette oman nimenne, huudatte vain ja ainoastaan paikalla. Apollion. Paikalla. Hilander. Paikalla. Uusko. Paikalla. Jortikka. Paikalla. Mikä vittu tää on? Että siis häh? Osasto! Sento! Luku! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ainen. Kaikki paikalla. Mikä vittu paikalla? Nönnönnö. Paskalla. Vittu, tää on kringepeli. Takan paskalla. Haluatko varmasti mennä nukkumaan? Kyllä, kiitos. Yksikössä herätys! Mikä vitun yksikössä? Varustus! Liikuntavarustus! Liikuntavarustus! Tupla liikuntavarustus. Miten heräämisestä on 2 minuuttia siihen? Ei jumalauta. Ei jumalauta! Jaa, lippalakki. Minuutti!
No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. No itse asiassa se ei rupea, kun mulla on se satana lätsä päässä sisällä. Kenelläkään muulla ei oo. Hevon perkele. Minä muistan, vaikka siitä on yli 10 vuotta aikaa. Siellä huusi alikersantti, että varustus, maastohousut, maastotakki, varsikengät tai jos vaihtoehtoisesti lenkkari. Sitten sen jälkeen se käveli, niinku jokaisella oli oma tupa. Ne käveli aina tuvasta tuvaa kattoo, että muistatko mikä se on. Saatana mua rupeaa ärsyttämään se, miten huonosti tää kuvastaa inttiä, koska tää on se höhöhö, just tollasta siellä on, höhöhö. Vittu siellä on ihan perseestä, kaikki on paskaa eikä missään mitään järkeä. Tää on se kuva, minkä tää peli antaa. Olihan se paskaa ja perseestä se oli, mutta se oli ihan eri syistä sitä. Tough but fair on se, miten mä kuvastaisin sitä. Aamulenkitkin legit alkoi meillä vasta siinä vaiheessa, kun me mentiin aukkiin. Niinku liikuntakoulutusta oli, mutta aamulenkit alkoi vasta aukessa. Se oli sen takia, koska sit loppupäivä oltiin vitun luennoilla ja ne halusimme pysyä hereillä. Ja nyt me juostaan poikittain autotiellä! Mä olen hyvin varma, että tää on aivan spedepeli. Kato! Kaikki kuolee! Me oltiin Parolan panssaripriikaatin kanssa samoissa harjoitteluissa yleensä niinku Niinisalossa. Ja niillä oli sellaisia peltipurkkeja, se oli joku venäläisperäinen miehistökuljetusvaunu, mihin mahtui joku 6 tai 8 taakse. Sen lisäksi meillä oli pulkat, missä on taisteluasemavalmistelun kamat siellä mukana. Ja mulla kävi niin sääliksi niitä tyyppejä, kun niiden RK, ne tunki ne sinne mukaansa, ne RK-62, ja ne on lattiasta kattoon siinä, ja ne joutuu tälleen olemaan. Mä olin taittoperän kanssa vaan siinä, runks, noin. Kompaktisti tohon noin. Ai vittu, että on kivasti tilaa, pojat. Verta ja suolen pätkiä. Niistä me käärimme sätkiä. Tässä meidän seuraavaksi on. Toimistokäyttäytyminen. Opettaisiko ne viimeinkin sitä, ettei päähine saa olla päässä, saatana? Se aika 15 minuuttia! Oli nyt tää joku ihme jebeittivarustus, eikö ollut? T-paita, maastohousut, sukat, sandaalit. Kenttäpullo muistiinpano. Onko pakko myötä, että mulla ei oo. Mulla ei oo muistiinpanovälineitä. Herra alisysäyksen vahvisti, minulla ei ole kynää eikä kumia. Alokas te! Mikä on nimenne ja tiedättekö mitä... Katse paskarajan siellä! Herra alikersantti, alokas koekkalaan! Suothan mie tietääkin, mutta ei osso varmaks sannoo. Arvon, alokas puhuu myös kirjakieltä, vaikka miten olisi Kuopiosta. Oho. Mm. Jos on vaikka asia yksi johtajalle tai vaikkapa johtaja tupaan, ei ovesta noin vain astella sisään. Siinä täytyy koputtaa, odottaa vastausta ja sitten esittää asiansa, kuinka muutenkaan, kun järjestyksen puuttelu esittely asia. Oveen koputetaan 3 kertaa. Ovea ei avata, mikäli siihen ei saada lupaa. Odotettuisi 10 sekuntia, voitte toistaa koputuksen. Mikäli vastaus ei kuulu, ei koputeta enää 3. kertaa, vaan häiritään kiireisiä upseereita tai myöhemmin. Herra alikersti alokas Salmela, koska saamme rynnäkkökiväärit? Herra alikers, alokas nynnynny, joka pääsee ampy. Aina kun odotettiin käytävällä, piti olla jalkaterä kiinni seinässä. Tälleen. Ja ovi eteen jätetään aukko. Sit ne kaikki vaan häröilee tänne käytävälle. Voi vittu. Jaha, okei. Jumala, kuka se oli? Kuka rupes fronttaa? Mä kerron teistä K-kauppiaalle. Generaalikauppiaalle kerron. Säkkinen! Olet vähän tiellä. Ovea ei avata. Mikäli siihen ei saanut lupaa... No nyt! Ei, en mä saanut lupaa mennä! En mä mene! Häh? Ei tullut lupaa! Mä voin koputtaa uudet... Sille se on ketään! Tää on nyt aivan väärin tehty! Mikä tervehdys? Oikea ylös. Herra alikersantti, alokas nönnönnö! Päivää! Päivien päivää! Voinko poistua? Voitte poistua. Sekin meni väärin. Et sä heitä lippaa sisätiloissa, kun sulla ei ole hattua päässä. Mikä vitun tervehdys. Kaveri käveli sisään ja tervehdys. Kyllä lippaan piti vetää. No ei, pidä vetää lippaa. Ei siinä ole mitään järkeä. Miksi sä vetäisit lippaa, kun sulla ei ole hattua päässä? Tiedättekö te, mistä se lippaa vetäminen, mistä se edes tulee? Onko teillä kerrottu? Ootteko käynyt edes inttiin? Mitä me tämmöistä peliä pelaa? Keskiaikaan kun ritarit hevosen selässä lähestyivät toisiaan pellolla jossain niin kuin kaupungin ulkopuolella. Se oli kohteliasta ja etiketinomaisesti oikeaa tunnistautua, joten he nostivat kypäränsä ritilää, tai mikäli onkaan, pleksi, visiiri, sitä varten, että ne niinku, katsois toisiaan silmiin. Joten minkä takia sä heittäisit lippaa, jos ei sulla ole lakkia edes päässä? Ei se mitään järkeä, vi. Alokas huusko, mulla on alokas pasko. Mä käyn vessas. Ei oo kiire, ei oo hoppu, osasto 7!
Meillä on tällä viikolla torstaina lääkäritarkastus. Minä olen kuullut, että tarkastuksen lääkärille pitää antaa spermaa. Ai onko sun äiti siellä tarkistamassa? Mitä armeija tuommoisella näytteellä oikein tekisi? Mä voisin kyllä ottaa mälleni jurtikalle ja mieluusti lauata ine. En mä tiedä mitä intime ja spermalla tekee, mut silleen minä kuulin, että kapteeni Mustika Vaevo on tehnyt suomipornoa. Siinä pornopätkässä oli jopa juonikki, joka meni silleesti, että puolialasta nainen kysyy mieheltä kellonaikoa. Siihen vastauksena mies laittoo kullinsa rantien päälle. Ja on kahtomista kelloa ja sanoo, nyt on panoaika. Mulla on semmonen tunne, että jos mä olisin tän ikäisenä tällä mentaliteetillä ja aivokapasiteetilla Intissä, niin mä vitun kringeisin siellä niin paljon, että mä en pystyisi varmaan olemaan siellä. Se, että mä joudun kanssa käymään muiden ihmisten kanssa, jotka ne on sellaisia kuten Strandeen tai mikä se joku Helander tai vitun tää jätkä siinä toisella puolella, kun mä söin mun hernekeittoa tai mitä liesoppaa olikaan. Se olisi se kaikkein pahin niin kuin psyykkeen rasitus siellä. Ei ne aikataulut, ei se rutiini, ei se fyysinen rasitus. Se, että mä joudun kattoon siellä toisia ihmisiä ja kuuntelen niiden sanoja, se on se kaikkein vitun kamalin asia, mitä siinä on. Kanssakäyminen toisten vitun ihmisten kanssa, jotka on aivan täysin vitun idiootteja. Kaikki tää touhu, kaikki jutut, kaikki. Tää kaikki on niin paskaa. Mä oon niin täynnä tätä kaikkea. Käännös vasempaan päin! Eiku. Alkaa sujua. Kaarron jälkeen marssitaan puolin askelin. Kaarto lopetetaan komennolla. Eteen. Päin. Komennon suoritusosalla, eli kun sanotaan. Päin. Mä olen hyvin varma, että päivällä numero 3 ei edes marssittu suoraan tahdissa. Itse näyttää tolta vittu. Se edes mei, kuka mitä? Mä menen samassa tahdissa kuin yliluutnantti. Sit loput on ihan ulkona. Vasempaan. Päin. Vittu tää peli. Ja miksi se ohjaa takana? Ei vittu, mä haluun skipata tän. Tää on ihan vitu hirveetä. Tahdissa. Mars. No mitä se nyt vielä alko? Hei! Tääkin on väärin! Mars. Sitten tahditus on ihan väärin! Mars! Pasiin! Älä häiritse! Juoksuun! Tää on ihan päin vittuun koodattu! Nyt mä en edes tee mitään vittu. Kaarto vasempaan! Ei vittu, kaarto vasen! Mihin mä vaikkaan? Kameramies! Ei vittu! Siviilielämä hajottaa. Kuka siellä nyt laulaa, vittu? Ja miten se muoto puretaan, voi herra jumala? Vittu, että kringeen tälle kyllä täysii. Joku on itkemässä siellä kuivaushuoneessa. Epärealistista. Ei ne muu päässyt sisään. Minkäs teette? Aikaa! 1 minuutti! Jäpittää! Päivä numero 3 ei oo naamioverkkoja edes esitetty. Siis tää mua kyllä häiritsee. Meidät opetettiin... Nonni. Alokaste! Onko kaikki hyvin? Meille opetetaan se, miten marssissa käännytään ja se, miten juostaan. Mut ei sitä, että miten osasto puretaan ruotu kerrallaan. Palvelus on päättynyt! Oli kyllä kova. Ai että. Hyviä muistoja. Teijin alla. Se oli kyllä. Reservi aurinko paistaa. Aika muista. Hitaasti mulla on valinnut, että toivoa ei ole. Ei ole Suomea. Ei ole tulevaisuutta. Tyhjyys on. Syvä tyhjyys. Kansa köyhtyy. Kieli kuolee. Kaikki on lainaa. Ja nyt on maksun aika.